Terve kaikille! Muokkasin Espit-keittimestä monipolttoainekeittimen. Katsotaan vähän minkä näköinen tää on ja miten tää toimii. Eli tässä on Espit-keitin. Tähän me on porannut ilmareijät sitä modausta varten. Ja sisältä löytyy sitten nämä lisätarvikkeet. Ja siitä löytyy tää Espit-keittimen oma tuulisuoja myöskin. Mutta tätä ei tässä modauksessa tarvii. Tai ainoastaan jos polttaa niitä Espit-paloja, niin sit se on ihan hyvä. Tässä on seinämälevyt. Tähän me on tehnyt tällaiset läpäät. Vein rälläkällä viilot ja sit kuumensin ja taivutin. Laitoin pellit tohon väliin ja sitten hakkasin alaspäin niitä. Tuli tollaset kielekkeet. Sitten tässä on polttimelle levy. Tällä jälkeenpäin ajateltu, taas hyvä olla kulmattu tää reuna. Niin olisi enemmän materiaalia tässä. Mutta tää ei kuitenkaan niin ole millekään rasitukselle altis, et kyllä se kestää tälleenkin. Ja näähän on tehty 0,8 milli ruostumattomasta teräksestä. Et ohuempikin olisi varmaan ihan hyvä, mutta ei sattunut olemaan. Sitten tää vaan kasataan tälle, että katsotaan kumpi puoli menee ulospäin ja tökätään tolleen. Sen jälkeen tökätään tähän kiinni. Katsotaan vielä, että on pohjassa nämä kielekkeet. Noin. Sitten tässä on kattilatuet. Tää on tarkoituksella muotoiltu tälle, että lämmin ilma sit pääsee siitä kattilan pohjaa pitkin nousemaan sinne sivuille, niin kiehuminen tehostuu silloin. Ja täällä on sitten lovet, mihin ne laitetaan. Tähän pitää tehdä vielä lisää lovia, että sit saa muuttaa tätä näiden etäisyyksiä toisistaan. Tän näköinen. Voitais sit seuraavaksi vähän testailla, että miten litra vettä kiehuu. Kokeillaan trangia alkoholipolttimella, sit kaasupolttimella ja puulla. Eli nyt kun käyttää tätä alkoholipoltinta, niin se vaan tiputetta tuonne pesään tällä tavalla. Se käy ihan hyvin napakasti sinne. No niin, nyt siellä on tuli ja jo Titanic-kattila on mitannut litra kylmää vettä. Laitetaan kansi kiinni, kattila paikoille ja kello käynti. No niin, aika on mennyt 23 minuuttia. Ja vesi kiehuu. Kokeillaan seuraavaksi sitten kaasua.
Ja näytän nyt miten kaasupoltin laitetaan tähän kiinni. Eli täällä alla on kummallakin puolella tämmöiset loveet. Letku tulee siitä ja nämä toimii myöskin sitten ilma-aukkona, kun polttaa puuta. Eli letku pujotetaan tuosta läpi. Näin. Ja sitten tää yläpää niin vaan napataan kiinni tuohon. Tuolla tavalla. Se pysyy ihan hyvin siinä. Eli tässä on nyt sama juttu. Tuohon kattilaan mitattu litra kylmää vettä ja katsotaan miten pitkään menee, että kiehuu. Nyt on mennyt 5 minuuttia 40 sekuntia. Ja vesi kiehuu ihan täyttä häkkää. Eli nyt laitetaan risuketjuasentoon tää systeemi. Kattilakannakkeet pois. Hiirutetaan tää adapteri. Sen jälkeen tökätään seinämät kiinni. Ja sen jälkeen laitetaan kattilakannakkeet kiinni. Niin nämä kannakkeet sitten tukee tämän rakenteen, että se ei lähde irti. Laitetaan sitten tää toinen vaikka näin perin, että helppo sit syöttää puita tarvittaessa tonne. Ja isompi tää aukko tuohon sit. No niin, nyt ollaan saatu tuleet tehtyä. Täällä on taas litran vettä ja laitetaan kiehumaan ja kello päälle. Laitetaan vähän lisää puita sinne. Noin. No niin, aika on mennyt 14 minuuttia 40 sekuntia ja vesi kiehuu. Joo, sellaisia testituloksia saatiin aikaiseksi. En oo tohon alkoholipolttimen keittoaikaan niin tyytyväinen. Se pitäisi olla 15 minuuttia tai alle. Se riippuu niin olosuhteista ja taivaan merkeistä, että miten nopeasti se kiehauttaa veen. Pitää vähän paneutua vielä tohon, että miten sais vähän tehostettu tuota systeemiä. Mut muuten ihan ok. Katsotaan vähän mitä tarvikkeita nää on ja paljon nää painaa. Eli kattilana käytin Touxin valmistamaa titaanikattilaa 2 litraa. Tää painaa 254 grammaa. Tässä on pari pientä juttua. Tää kansi ei loksaha ihan täydellisesti tohon. Pitää niinku asetella siihen. Sitten tää sanka on irrotettava, niin se voi tosi helposti lähteä irti. Niin se pitää huomioida kun käyttää tätä, että eväät sitten tantereessa ja sit käy kiukuttaa.
kannattaa huomioida tollaset asiat. Elikkä tää oli 254 grammaa tää kattila. Suojapussi 25 grammaa. Espit keitin 106 grammaa. Ja sen oma tuulisuoja 10 grammaa. Sitten minun tekemät lisäosat painaa 147 grammaa. Trangia poltin 111 grammaa. Ja kaasupoltin 149 grammaa. Tässä oli alunperin sellainen metallilevy tässä laitettu, niin me otin sen pois, kun ei sitä tässä käytössä tarvi, niin vähän keveni sitten. Elikkä yhteensä nuo painaa 802 grammaa. Ja sitten esimerkki kokoonpano ilman polttoaineita. Kattila ja suojapussi. Espit keitin modi. Ja sitten tää Trangia poltin. Nää painaa 643 grammaa. Niin tälle suojapussille laskenut painoa, kun tää nyt on vaan otettu kaapipohjalta. Pitää keksiä semmonen vähän pienempi. Tää Espit keitin mahtuu tonne pystyyn ja sit sinne mahtuu tuo poltti heittämällä. Tai sit jos haluaa ottaa 2 poltinta, niin hyvin mahtuu. Ei mitään ongelmia. Sitten sinne mahtuu myöskin 230 gramman kaasupatruuna ja Trangia poltin. Kansi menee kiinni. Tai jos haluaa laittaa sitten kaasupolttimen, niin sekin mahtuu. Ei mitään ongelmia. Ja suojapussi pitää kanne hyvin paikoilleen. Katsotaan vähän miten leveä tuo sisämitta tossa on ja miten korkea se on. 16,9 senttiä on tää sisähalkasi ja sit korkeus on noin 9,5 senttiä. Et tännehän nyt ei mahu sitten normaali lusikka poikittain sisälle, niin pitäisi olla taittolusikka. Minulla ei sellaista on, niin me on ratkaissut asia tällä tavalla, että minulla on tää kenttäpullotasku, niin se menee hyvin tonne pystyyn tonne väliin. Se pysyy siellä. Tänne se ei oikein mahu. Ei se haittaa. Toimi se tälleenkin. Joo, tällaista oli tällä kertaa. Pitää vähän perehtyä tuohon keittimeen ja tehdä testejä enemmän ja katsoa, voisiko sitä vielä jotenkin parantaa. Mut
ihan hyvältä kuitenkin vaikuttaa. Ei muuta kuin tarpeeksi testiä vaan, niin kyllä se siitä. Ei mitään. Kiitos kun katsoit videon ja palataan sitten taas ensi kerralla. Kiitoksia ja morjens!